Lähdettiin viemään terveisiä Helsinkiin, koska viljelijät olemme kirjoittanut tukihakemukset alle. Meidän mielestä olemme tehneet sopimuksen EUn ja Suomen valtion kanssa ja nyt tuntuu siltä, että toinen osapuoli ei pidä lupauksiin ja tosin näyttää siltä, kun on tutkittu tai perehdytty asia, että eihän ole mitään luvannutkaan meille. Se on niin avoin sopimus toiselta puolelta ja siitä ei ole pidetty kiinni. Tosin meitä tuottajia niin rangaistaan heti ihan mielettömillä sanktioilla, jos me tehdään joku virhe ja vaikka se ei olisi tuottamuksellistakaan eikä tuottaisi meille mitään etua, mutta jos verrataan ylinopeussakkoihin, niin tavallisen ihmisen pitäisi saada yli vuoden tulojen verran sakkoja, jos ajaa ylinopeutta. Ja tämä viesti on nyt saatava perille ja koska se ei mene rauhanomaisin keino, niin meidän on lähettävä marssille ja nyt näyttää siltä, että olemme aivan oikealla asialla. On mahtava tunne tuolla tien päällä, kun ohiajajat aukaisee ikkunaa ja peukuttaa ja vastaan tulijat vilikuttaa. Ja jotenkin tuntuu, että kannatti kyllä lähteä. Joo, traktorimarssi on suomalaisen ruoan asialla, suomalaisten viljelijöiden asialla. Tavoite on saada lisää näkyvyyttä sille tilanteelle, jota maatalousyrittäjät tällä hetkellä omilla yritystoimillansa kärsivät siitä, että homma ei kannata, jatkuvuutta ei löydy ja esimerkiksi Marko tästä Äänekoskelta on sitä mieltä, että traktorimarssi on tarpeen. Kyllä nyt täytyy päättäjiä herätellä tähän todelliseen tilanteeseen, että Suomen maatalous on turvattava ja suomalainen ruoka ja tätä menoa tilat loppuu kerta kaikkiaan kesken. Rahat loppuu ja kannattavuutta ei ole. No niin, tässä porukka alkaa vähän kerrassaan kyllästyä tähän halapuuttamiseen, että meillä on rahat lopussa ja sen takia lähdettiin liikkeelle nyt. Ja kyllä minun mielestä siellä on virastoihin pääjohtajat ei saa tosiaan tämmöistä toimimaan, että pystytään edes tukia maksamaan siinä, niin minun mielestä johtaa lähtee viraltaan pois ja pannaan paremmat tekijät sinne ja vaihdetaan pari ministeriä samalla siinä sitten. Ei tämä niinku tälleen toiminta lähdetään puhumaan vasta sitten kun myöhäistä. Ja toinen tämä, sanon ihan suoraan tämä keskusliikkeen halapuuttaminen tässä, kuka sen maksaa, että se maksaa nyt viljelijät. Ja se on tosiaan kuluttajille tiedostanut, että tämä on niin täyttä valetta ja paskoa, mitä että meillä annetaan ymmärtää tämä, että joku SOK halapuuttaa hintoja ja tekee on tehnyt 100 miljoonaa katetta tässä ja rahat on viety meiltä. Koittakaa ymmärtää, että tässä nyt ollaan tosissaan, että nyt käytetään tällä reissulla vielä hyvästi, mutta ensi kerran tullaan pikkusen eri millä mitä nyt. Kiitoksia. No niin, ollaan täällä Hirvaskankaalla sellillä muonittamassa poikia. Pojat on lähdössä Helsinkiin traktorimarssille hyvä asian puolesta siinä mielessä, että saadaan viljelijöiden ääni kuuluville ja tuet maksuun niin kuin kuuluu. Ja te edustan tällä hetkellä kaupan alaa konekaupan puolelta ja yrittäjäpohjalta, kun ollaan liikkeessä, niin tukimaksatukset ja kaikki tämmöiset näkyy tilojen taloudessa ja sitä myöten liitännäis sektoreiden työllisyydessä. Että täällä on niin paljon meidänkin firman kaikkien työpaikat riippuu viljelijöiden tuloista ja siellä on liitännäissektorit, missä on työpaikat vaarassa, meijerit, kuljetusala, konekauppa, huolto, kaupan alalta osasta sieltä elintarviketeollisuus, kaikki muu. Siellä on niin monet työpaikat vaarassa, että päätettiin, että tämä on hyvä asian puolesta ollaan liikenteessä ja halutaan pojille tarjota lounaat tässä yhdessä Sellin yrittäjän kanssa. Ja toivotaan pojille hyvää reissua ja että saavat äänen kuuluville siellä ja saadaan sitä kautta homma rullaamaan.